Euroopan tavoitteena on vähentää kasvihuonekaasupäästöjä vähintään 55% vuoteen 2030 mennessä. Yksi keskeinen strategia on parantaa olemassa olevien rakennusten energiatehokkuutta. Euroopan komission Renovation Wave-strategian kunnianhimoisena tavoitteena on kunnostaa 35 miljoonaa rakennusta vuoteen 2030 mennessä. Tavoitteen saavuttaminen edellyttää innovointia korjaustekniikoissa. Perinteiset menetelmät, kuten vaahtoasennus tai paikan päällä tehtävä rappaus, saattavat olla aikaa vieviä tai häiritä asukkaita. Tämän vuoksi nopeampien ja tehokkaampien kunnostusmenetelmien kysyntä kasvaa. Yksi lupaava ratkaisu on valmistaa eristettyjä julkisivuelementtejä tehtaissa ja asentaa ne olemassa oleviin rakennuksiin, melkein kuin pukisi takin rakennuksen päälle. Nykyaikainen kunnostusmenetelmä edellyttää kehittyneitä digitaalisia valmiuksia, erityisesti rakennusten mallintamisessa. Vaikka rakennustavat voivat olla yhteneviä, aika vaikuttaa rakennusten laatuun, mikä johtaa myös vaihteluun. Ikkunat eivät esimerkiksi välttämättä ole samankokoisia tai samassa linjassa. Skannaaminen antaa yksityiskohtaisen yleiskuvan rakennuksen parametreista ja sen nykytilasta. Tiedot ovat oleellisia tehokkaiden korjausratkaisujen insinöörisuunnittelussa. Suunnitelman valmistuttua, prosessi jatkuu kuten muutkin teolliset menetelmät, insinöörit laativat tuotantopiirustukset, elementit valmistetaan ja myöhemmin asennetaan rakennukseen. Katsotaan seuraavaksi tarkemmin kunnostusta varten suunnitellun julkisivuelementin tuotepiirustusta. Piirustuksesta käy ilmi, että elementti on melko samanlainen kuin mikä tahansa muu ulkoseinäelementti. Muotoilu ja elementissä käytetyt materiaalit riippuvat kuitenkin hankkeen arkkitehtonisista ja teknisistä vaatimuksista. Yksi merkittävä ero useimmissa korjaushankkeissa on näihin elementteihin integroitu ilmanvaihtojärjestelmä. Rakennuksen eristämisen jälkeen on tärkeää huolehtia asianmukaisesta ilmanvaihdosta. Jos ilmanvaihto ei toimi rakennuksen tultua entistä ilmatiiviimmäksi, sisäilmasto muuttuu heikkolaatuiseksi ja terveydelle haitalliseksi. Huoneilman kosteusprosentti nousee ja hiilidioksidin määrä kasvaa. Ilmanvaihtojärjestelmä onkin tärkein ero tavanomaisten ulkoseinäelementtien ja kunnostushankkeiden julkisivuelementtien välillä. Ilmanvaihdon tarkoitus on vähentää kosteuden kertymisriskiä ja parantaa kunnostuksen jälkeistä sisäilmastoa. Aloita työskentely valmistelemalla tarvittavat materiaalit ja työkalut, kuten kaikissa rakennushankkeissa. Varmista, että kaikki tätä vaihetta varten tarvitsemasi on saatavilla. Kun kaikki on valmiina, aloita puurungon kokoaminen tuotantopiirustusten mukaisesti. Tässä tapauksessa, osassa rungon puukomponenteista on ilmanvaihtokanavan asennusta varten tarvittavia läpivientiaukkoja. Kun olet koonnut rungon, tarkista koko rakenteen mitat uudelleen samoin kuin tarkistaisit muutkin elementit. Nyt on aika asentaa julkisivuelementin lämmöneristeet ja ilmanvaihtokanavat. Lisää ensin eriste ja varmista, että se asettuu paikoilleen tiiviisti ilman rakoja tai taitteita. Aseta seuraavaksi ilmanvaihtoputket eristeen päälle. Tee eristemateriaaliin ylimääräisiä leikkauksia ilmanvaihtokanavien kohdalle, jotta niiden asennus ei aiheuta eristeeseen muodonmuutoksia. Kun eristys ja putket ovat paikoillaan, on aika asentaa höyrynsulku. Kiinnitä höyrynsulkuelementin koko reunan ympärille ja tee tarkat leikkaukset ilmanvaihtokanavien läpivientiä varten. Kiinnitä höyrynsulku teipillä sekä putkien ympärillä että niiden väleissä. Varmista, että rungon ja ilmanvaihtokanavien väleissä ei ole rakoja, jotka aiheuttavat rakenteeseen ilmavuotoja. Kun höyrynsulku on tukevasti kiinnitetty, käännä elementti ympäri ja tarkistusmittaa, että elementti täyttää sille asetetut toleranssivaatimukset. Jos elementin vinomitat täyttävät vaatimukset, siirry seuraaviin vaiheisiin. Säädä eristeet tasaiseksi rungon kanssa. Kiinnitä tuulensuojalevyt huolellisesti runkoon varmistaen, että ne ovat linjassa ja että niiden välit pysyvät tasaisina. Tarkista kohdistus säännöllisesti, kun kiinnität levyjä. Leikkaa ylimääräinen materiaali pois. Levitä seuraavaksi tartunta-ainetta levyjen väleihin ja avoimien reunojen ympärille. Tämä auttaa kiinnittämään saumateipin ja hyönteisverkon tiiviisti. Hyönteisverkko estää hyönteisten pääsyn elementin rakenteisiin. Koska julkisivuverhous asennetaan puukoolauksen päälle, hyönteisverkko tulee kiinnittää elementin tuuletusrakoon.
Varmista rungon ilmatiiveys kiinnittämällä teippilastalla. Ennen julkisivuverhouksen asentamista kiinnitä ikkunalaudan vesipelti, jotta vesi ei pääse valumaan julkisivun alle. Kiinnitä seuraavaksi koolauksen puurimat tuulensuojalevyyn. Huomaa, että rimat on kiinnitettävä pistemäisesti elementin runkotolppien kohdalle. Varmista, että rimat on kiinnitetty tukevasti. Kiedo ja kiinnitä aiemmin lisätyn hyönteisverkon irtonaiset päät rimojen ympärille. Suorita lopputarkastus varmistaaksesi, että kaikki on asennettu ja kiinnitetty oikein ja että kosteus tai hyönteiset eivät pääse rakenteeseen. Kun olet saanut vahvistuksen, voit aloittaa julkisivupaneelien kokoamisen. Varmista ensin, että julkisivupaneelit on leikattu haluttuun kokoon. Kohdista paneelit elementtiin ja aloita niiden kiinnittäminen. Varmista, että paneelit ovat symmetrisesti kohdakkain ja että niiden välit ovat yhdenmukaiset. Voit käyttää välikkeitä varmistaaksesi, että paneelien välit ovat täsmälleen yhtä leveät. Elementti on nyt lähes valmis, enää asennetaan ikkunat ja lisälämmöneriste. Aloita tekemällä ikkunoille laaduntarkastus varmistaaksesi, että ikkunaelementit ja lasit ovat vahingoittumattomia. Aivan kuten tavallisen ulkoseinäelementin tapauksessa, noudata ikkunavalmistajan antamia erityisiä ohjeita asentaessasi ikkunaa kunnostusta varten suunniteltuun julkisivuelementtiin. Kiinnitä erityistä huomiota ikkunoiden teippaamiseen vesi- ja ilmavuotojen estämiseksi. Kun ikkuna on asennettu ja tiivistetty vaahdolla tai mineraalivillalla, tee tiivistyksen laaduntarkastus. Viimeistele ikkunan asennus lisäämällä ikkunan peitelistat. Ole varovainen leikatessasi peltilevyjä, sillä materiaali voi olla hyvin terävää. Asenna lopuksi elementin sisäpuolelle lisälämmöneriste, jotta elementin tehokkuus on mahdollisimman suuri. Varmista, että eriste peittää tarkoitetun alueen ilman välejä. Kiinnitä eriste tarkoitukseen sopivalla liimalla tai mekaanisilla kiinnikkeillä. Varmista, että eriste on kiinnitetty ja tasaisesti paikoillaan. Leikkaa ylimääräinen eriste pois ja tee mahdolliset loppusäädöt varmistaaksesi, että eriste on oikein asennettu. Tee elementille lopputarkastus ja varmista, että lisäeriste, ikkunat ja julkisivupinnoite ovat oikein asennettuja ja kiinnitettyjä paikoilleen. Tämän jälkeen elementti on valmis pakattavaksi.